Nyt kokeillaan. Mennään tällä. Mä laitan tämän tähän pyörää kiinni. Mä en tiedä. Tää on ehkä vähän turhan kallis kamera testata, mutta mennään nyt tällä. Kokeillaan, mitä tää kuvaa. Eli lähdettiin nyt tuolta hautuusmaalta. Melko pelottavaa kyllä siinä kohtaa, kun tulee töyssyä, pitää katsoa tarkkaan, ettei se tipaha tosta sitten. Toi on nyt mitoitettu sille Samsungille, pienelle kameralle, niin vähän vinos tää on. Se on justkin sen takia. Vai tästä ylös? Mä muistan ihan oikein, joo. Se laittaa vähän liikaa ilmaa tuonne takarenkaaseen, kun se hankaa kiinni tuohon. Mitä sillä on väliä? Ja toistaiseksi tää nyt näyttää tässä pysyvän ihan hyvin. Mitenköhän toi tuuli ja mun puheääni tulee, niin se on sitten kysymysmerkki. Mitenköhän täältä nyt kuuluu lähteä pois? Se on hyvä, että on aika hyvät tiet, niin ei tule paljon töyssyjä, niin uskaltaa pitää tätä kameraa tossa. Kauhean mäki tuolla taas. Pistetään vähän forcea tosta noin. Etänä alla. Läistin. Vähän on vinossa tää kuva kyllä, mutta ei anneta se häiritä. Tuolta pääs, kun menis oikealla, niin pääs sinne elonkiertoon. Mutta ei mennä sinne nyt vielä. Sinnekin tänä kesänä kyllä taas mennään kuvailemaan. En tiedä julkaisenko, mutta kyllä nyt on joka kesä sieltä muutamankin kerran.
voisin laittaa sataisen edettiohjelmaa vähän sitten. Yrittää suoristaa tätä kuvaa. Tuolla kun on toi kello, mikä nyt näkyy kohta, näkyy varmaan jo, niin se on nyt kesällä auki. Mennään sinnekin kuvaamaan. Tehdään joku lyhyt video sieltä. Tää hiljentää kameran tähden. Kartella ollaan jo. Ei, täällä on ihan mahtava asunto. Talosta löytyy kuitu, niin kaikki on hyvin siinä. Ja Forsessa on ihan hyvä leffateatteri ja kaikkiin. Ei niitä ison maailman hömpötyksiä tarvita. Kohta taas tulee kiva alamäki, mutta siinä on töyssy jossain kohtaa. Pakko jarruttaa. Siinä kun mennään sillalle, niin se liitoskohta on, niin siinä on semmonen paska juttu. Täällä kameralla on niin paljon painoa, ettei siksi viitti. Luota tohon hamaa. Siis mähän on sen korjannut jo nippusiteillä, mutta just siksi. Pakko tässä on jarrutella, kun se tulee sitten tässäkin jo. Tässä. Tää on paska. Vähän suorista. Nippusiteitä pitää lisätä tuohon noin, että se tulee kireämmäksi. Miksiköhän tuo kiersi keskusta? Näin saavuttiin Jokioisten keskustaan. No nyt on 10 minuuttia täynnä. Mä lopetan tähän, kun mä mitään ihmisiä haluu kuvata.
vartavasti, niin täältä tähän.